Moikka ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle ja 12 Days of Christmasin pariin. Mun nimi on Helmi ja mä teen tänään joulukortteja. Mä olen ollut siis joka ikisessä Kauneustupettajan joulukalenterissa mukana ja tää on mun laskujen mukaan muistaakseni 5. kalenteri, missä mä oon ollut. Ja jos joku saattaa ehkä jopa muistaa monen vuoden takaa yhden luukun mun kohdaltani, joka tuli tosi myöhään ulos siitä syystä, että mä olin joutunut vaihtamaan mun videoaihetta lennossa. Ja mun piti silloin tehdä joulukortteja, joten mä ajattelin, että tänä vuonna tehdään nyt sitten niitä joulukortteja, kun ne jäi silloin tekemättä. Ja mä tein 2 korttia, jotka näyttää ihan multa. Ne on hyvin kotitakoisen näköisiä. Tää video on myöskin ehkä hyvinkin rehellinen, koska näitä tekeminen ei välttämättä mennyt ihan Strömsössä ihan joka kohdassa, mutta näettepähän ainakin rehellisiä arvioita ja tekovaiheita joulukorttien kanssa. Jos haluat nähdä, miten me tehdään näitä joulukortteja, niin jatka ihmeestä katsomista. Okei. Tähän väliin, kuten tuossa alussa mainitsinkin, niin mun joulukorttien tekeminen ei mennyt ihan putkeen. Mä siis alun perin ajattelin tehdä semmosen nätin 3D-kuvioisen tilkkutäkin, josta loppujen lopuksi ei sit tullut yhtään mitään, joten mä muokkasin idean lennossa, joten sen takia mä puhun vähän hassuja tässä alussa. Mutta mennään takaisin videoon. No niin, nyt meillä on siis valmis ristikko sekä ei kun tilkkutäkki, se oli se mitä mä etsin. Ja sitten meillä on tyhjä valkoinen korttipaperi. Tää on tämmönen aika pienen kokoinen, kuten ehkä huomaatte, jos vertaa tähän ristikkoon. Käytetään jälleen kerran tätä samaa paperia. Leikataan tuon alueen peittävä osuus tästä paperista ja liimataan se siihen. Tää on aika silleen kulmikas tällä hetkellä. Punaista glitteriä tähän näin. Se näyttää musta oikeastaan aika kivalta. Sen lisäksi, koska mulla on täällä tällaisia, muistaakseni viime joululta, tällaisia hassunhauskoja kohtarhoja, niin mä liimailen niitä sitten tähän ympärille, että se vähän pehmentää. Kuten ehkä huomaatte, niin mä en välttämättä ota niinku mitenkään kauhean tosissani tällaista joulukohdistelua. Mutta se ei haittaa. Mä mittaan ensin tästä glitteristä. Paljonko mä tätä tarviin? Suunnilleen tohon noin. Sen jälkeen liimataan tämä oikealle paikalleen. Ja se meni vähän yli, joten leikataan ylimääräiset pois. Noin. Otetaanpa hetkeksi vähän niinku päkkiä. Mä päädyin, että mä luovutan kokonaan tuon ristikkoasian. Mua harmittaa aina, että kun mulla on hyviä ideoita, niin ne vähän menee miten menee. Korvataan se jollain muulla, koska meillähän on näitä hauskoja papereita täällä. Laitetaan tätä paperia tuohon tilalle. Mulla tuppaa siis yleensä ideat muuttumaan aika pitkälti aina niin kuin tälleen kesken videon, joten nyt tässä tämä esimerkiksi on todella hyvä esimerkki siitä, että kuinka minä päätän, että nyt muutetaan koko homma lennosta. Koska joulukorttien tekeminen, tai siis että mä kyllä tykkään niin kuin tehdä kortteja ja askarrella. Mutta sit se väliä sattuu, tai siis tuppaa menemään väliä todella yhdeksi. Niin kuin oho, juuri äsken nähtiin. Mutta fiksataanpa vielä tilanne. Näin, ja tossa näköjään repeyt toi alaosuus tuolta, joten voidaan silti käyttää niitä tarhoja. Otetaan joulupukkitarha ja otetaan täältä lahjatarha. Tähän voisi kulmaan vielä jotain, mutta tällä hetkellä mä oon ehkä sitä mieltä, että sinne ei välttämättä kannata, koska muuten mä käytän about mun kaiken materiaalin tuohon yhteen korttiin. Mä ajattelin, että mä voisin siirtyä seuraavaan korttiin, koska tekstejä voidaan katsoa sitten lopuksi, mutta mä nyt mieluusti siirtyisin tuohon mun toiseen korttiin. Että mä käytän kaikkia mun materiaaleja tähän yhteen samaan, koska niinkin voi käydä. Eli siirrytään meidän toiseen korttiin. Mä käytän tähän tämmöstä vähän paksumpaa paperia, jo ihan niin kuin kartonkia, mutta se on paljon paksumpaa kuin toi äskeinen, mitä käytettiin. Ja sitten sen lisäksi myöskin
silkkipaperia, eli mulla on täällä tällaista vihreätä, jossa on tuommoisia tonttuukkoja. Tämä on taikehdista niin kuin on aika moni muukin asia tällä videolla. Mä lakkasin tämän punaisen paperin nimenomaan sen takia, että tässä on aika hyvä kontrasti tähän vihreään. Ideana nyt on siis se, että leikellään tästä kirjaimia, sitten liimaillaan niitä tämän päälle. Se on se idea niin kuin pähkinänkuoressa. Mulla on paljon niin kuin selkeämpi idea tähän kuin tuohon edelliseen korttiin, mutta lähdetään tekemään. Ensimmäisenä meidän pitää siis kirjoittaa hyvää joulua tähän näin paksulla kirjaimilla ja peilikuvana, koska muuten niistä tulee peilikuva, kun se leikataan. Ja sen jälkeen mä tällä askahtelupeitsellä haaputtelen, tai siis kaivehän, tai siis leikkaan nämä kirjaimet täältä ulos. Mä leikkasin siis vielä yhden A:n, koska yksi A katosi. Ja nyt siis sommitellaan nämä kirjaimet jotenkin kivasti tänne, ihan miten haluaa. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä pistää nämä tälleen vähän vinoon, koska toi paikka on nyt vähän vie tuolta kulmasta tilaa. Ja mä päädyin myös siihen, että mä en leikkaa ollenkaan noita äänpisteitä, vaan mä otan sitten punaisen stabilon, jolla mä sitten piirtelen ne ympyrät pilkut noille äänpisteille. Mä ajattelin käyttää tämmöstä vähän vinossa olevaa tekstityyliä, ja mä päätin, että mä en leikkaa ollenkaan noita äänpisteitä, koska se olisi ollut tosi hankalaa, joten mä vaan piirtelen ne sitten punaisella stabilolla tämän jälkeen. Mutta mä liimaan nyt nämä kirjaimet paikoilleen. Ja lopuksi tehdään noi punaiset pisteet, eli äänpilkut. Ja sitten, koska meillä on vähän tylsänäköinen tämä pohja täällä, niin käytetään taas tahroja. Mä itse asiassa ostin tämän videon tekemistä varten tällaisia tahroja, mutta musta tuntuu, että mä silti menen noilla kohotahroilla, mitä mä käytin äskenkin, koska mun mielestä nämä on vaan niin hauskoja. Onneksi suurin osa tästä mun pöydästäni ei näy sinne kameraan, koska se näyttää aika kaamealta tällä hetkellä. Eli mä voisin pistää tänne vaan tämmösiä hauskoja ukkoja. Mä käytin just joulupukkeja, joita mä voisin pistää näitä piparkakkutyyppejä. Ja sitten tuonne alle mahtuu allekirjoitus vielä. Mulla on täällä tää mun toinenkin korttini vielä. Elikkä mä ajattelin, että kirjataan tähän nyt hyvän joulun toivotukset. Mä en vaan tiedä oikein, että millä kynällä. Mä voisin itse asiassa käyttää kulta- ja hopeetusseja. Mä ajattelin, että mä voisin tällä hopeetussilla tehdä ensin tänne, että hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Ehkä se mahtuu siihen. Ja sitten vetää jotenkin kultaisella siihen päälle, koska nämä kuitenkin on sellaisia, että nämä ottaa tuosta valosta aika hyvin itteensä. Eli nämä ei ole kauhean niin kuin, kirkkaita värejä. Mutta katsotaan, mitä tässä tulee. Okei, mun pitää kyllä keksiä tohon nyt jotain, koska se on niin orman näköinen. Paitsi jos mä otan sen tahran. Musta tuntuu, että mulla niinku vaihtelee ihan sikana nämä mun ajatukset tässä, että mitä mä oikein teen. Mut mä oon vähän tämmönen tuulivihä näitten kanssa. Päädyin tällaiseen. Ja nyt mä laitan vielä kultaisella tussilla tohon päälle, jos mulla on vielä akkua. Kestäisi siihen saakka tässä kamehassa. Ja näin on meidän itse tehdyt joulukortit valmiita. Näissä tuli kyllä ihan mun näköisiä. Just tällaisia värikkäitä
joskin jossain kohtaa ehkä hieman epämääräisiä sekametelisoppia. Mutta nämä näyttää ihan muulta ja mä tykkään siitä, että itse tehdyt kortit näyttää oikeasti niin kuin itse tehtyiltä kortilta. Mutta hei, ihan huippua joulunodotusta mun puolesta. Tää on toiseksi mun viimeinen video Kauneustupen kanavalla. Jos haluat nähdä mua lisää, sä voit katsoa mua mun oman kanavan puolella, eli Helmi nimellä löytyy, ja linkit löytyy myöskin tuolta infoboksista alhaalta. Mutta nähdään taas täällä Kauneustupen puolella ylihuomenna uuden videon parissa. Tänään ei muuta. Moi moi!